Huomenta päivää. Ei. Viime jaksossa taidettiin vahingossa sanoa, että on seasoni alkaa, mutta ei se välttämättä aivan vielä ala, että on tuossa pikkusen vielä tekemistä. Meidän pitää laittaa hihat heilumaan. Sä oot täällä jo vähän touhuillut. Vähän kokeilin ruveta hiomaan sitä. Mä tulin paikalle, niin kauhiaa pöly ja hirviä surina kuuluu täältä. Pemmi Pemarios. Suunnilleen nyt kierrelty ja putsailtu ja tuo vielä suojalla tuosta ja lähdet hakkee Jaakoppi tuolta maalaamaan. Saa vettä hinkkaan. En rupia kittailee yhtään mitään. Ei oo tulossa näyttelypeli. Pääsi, että väri vaihtuu. Katsotaanpa täällä. Täällä on. Täällä on hinkkaväri. Tästä siihen hinkkaväri ja pintaväri sittenkö kerkiä. Vähän vaikuttaa positiiviselle. Se on nyt värisä ja nyt jatketaan tämmösiä raakoja työstöjä. Kyllä. Meikäläinen rupeaa työstään väliseinää tänne. Joo, meillä tulee tilaa ahtaus, kun ollaan yhdessä täällä kohdassa. Kyllä. Kyllä tämmöset laihat pojat mahtuu. Pian tänne tekee tämmöset. Vetään tuolta tänne näin. Saa vähän tukevampaa sitä. Kyllä. Nyt tuli ihan liekit sinne.
Jaa, se on kameramies hommissa. Joo. Mitä sä teet? Jesse tympääntyi siihen. Se joutuu aina tekemään. Säkin alistuit. Kyllä. Kiinnikkeitä sille tuli pellille. Joo. Tempastiin sinne jo 6 laitettiin ja 8 vielä uupuu. Valmistuu. Kyllä. On tämmönen sarjatuotanto käynnissä. Jep. Noin vaan. Noin vaan. Siinä on ilta väännetty hommia ja laitettu rautaa ja alumiinia kiinni pemariin. Joo. Tehtiin nuo lisätuet, kun Lauri halusi. Mutta tuli sitä kyllä viksu nyt. Ja kestää kunnolla tunkata, ei tarvitse pelätä, että kaatuu päälle. Tää on se siistimän näköinenkin. On joo. Paljon jykevämmän näköinen. Jep. Sitten Lauri veisti siihen tommosen väliseen ja mä kävin kaverina vähän auttaa, mutta Kyllä. tuonne varmaan tehdään vielä ne pikkulaput sitten tuonne kulumiin semmonen. Puotetaan tuohon ja niitataan kiinni. Joo. Ja sitten silikoonilla tiivistetään ja alumiiniteipillä. Perinteinen. Tulee riittävän hyvä. Sinne pikkukiinnikkeet. Kyllä. Mutta maalipinta on hyvä väri. Kyllä. Aurinko saa vielä. No joo, kun helmiäisväriin, niin siinähän se vasta pääsee oikeuksiin. Kyllä. Jatkamme toimintoja. Jatkamme hytistä varmaan seuraavana. See you later. Semmosta. Joo, ollaan touhuttu. Joo. Niin hirviä kiire on ollut, kun kausi painaa päälle, että ei oo paljon kameraa kaivettu esille, vaan tehty. Juhakin on tehnyt. Juhakin on ollut. Kyllä. Piti kohtua apujoukkoja, kun ei me kahdestaan saatu mitään aikaan. Se rupes kassaantumaan, kun Juha pomahti meistä. Yllätä se näkee lopputuloksen. Joo. No se on sisältä melkein. Vähän lattiapeltiä vielä ja nuo ovipahat joskus, mutta siis 80% alkaa olla valmis. Sisältä on maalattu ja penkit ja vyöt kiinni. Koelavat on laitettu. Joo. Systeemit. Kyllä. Nekin on nyt kaikki nuo takaravat maalattu. Nämä hienot listat. Semmoset löytyy. Joo. Tähän muuta. Etupuskuri on kiinni, sillä on kiinnikkeet ja väärät munuaiset nippusysteemillä. Umpioille tulee vielä peitelätkät, mutta Joo. niitä ei ole vielä tähän hättää saatu. Sitten plekti pitää vielä kytkiä. Sitten se olisi periaatteessa, että sillä voisi käydä vaikka ajaa. Tai voisiko olla jopa, että seuraavat pätkät, mitä kuvataan, ne tulee ajamisesta. Tulee varmasti. Eikä meillä tässä ole mitään sen arvosta. Ei. Tulee, joo, ehdottomasti. Kyllä. Ei tämä niin kyllä. Noniin. Mo. Arvo. Terve. Mihin ollaan tultu? Lapualle sutta. Kesän ensimmäiset ajot. Joo. Kesä on saapunut. 3 paria ollaan nyt sutattu siljäksi. Mille maistuu? Hyvä. Mahtavalle. On Onko- ihan erilainen ajia kuin viime kesänä. Joo. Paljon näpäkämpi puolenvaihoiseen. Oikea suunta on menty. On. Hankalempi ajaa, mutta makia. Kyllä. Ja kyllä ulkoapäin näyttää vähän paremmalle tämä värinen Joo. auto, mitä Muumitalon värinen. Me lähdetään Villen kanssa syöttämään. Kyllä. Mä käyn kuvaan vähän lisää Joo. tuolta. See you later.
Vakaa on käsi. Menisi ilman tota apuviivaakin. Kyllä. Pikkusen tarroja. Joo. Pääsponsoritarrat. Kyllä. Noin tuolla. About. Siihen. Aitio paikalle. Jep. No, asennapa mattopukko, niin sä leikität tuon takaosan pois tuosta. Lauri. Tuosta jos leikkaa. Pitääkö mun ihan ruveta leikkaa? No pakko, kun mulla ei oo käsi. Tuplaa työtä teille. Vähän ylöspäin. Jossakin siinä. No niin, nyt se enää sieltä karkaa. Jos meni kierroon, niin sitten pitää kahtua vähän vinkkelissä tää auto. Kyllä, kahtua paikalle. Siihenpä ne asettuu. Kuvataan kohta pihalla vähän paremmin. Joo. Näkee valmiin tuotoksen. Kyllä.